että aina hyvä muistaa, että asiakkaat maksaa sun palkan. Tavallaan jos asiakkaiden odotuksia ei pysty täyttämään, niin se on tosi vaikeaa. Sitten sulla on erilaisia sidosryhmiä, jos sä toimit niin kuin vaikka päivittäistavarassa, sulla on kaupan näkemykset, sulla on sen kuluttajan näkemys, sulla on omistajan näkemys. Niistä täytyy jonkunlainen tasapaino löytyä, että homma voi mennä eteenpäin. Jos joku niistä pettää, niin koko homma pettää. Just näin. Tänään on jo rakkaita aiheita pöydällä. Kyllä. Sä tykkäät saunomisesta. Mä tykkään saunomisesta ja sä tykkäät autoilusta. No mä myös tykkään niistä. Sä oot muuten joskus siellä saunassa nauttinut Hartwallin virvokkeita. Virokkeita. Älä nyt lähde noin heti tonne kaljalinjalle. Meidän tämän päivän vieras on itse asiassa lähtenyt 25-vuotiaana Puolaan ja pistänyt nimensä alle markkinointidirikan paperiin 2 kuukautta siitä. Ja hän on Puolassa ensimmäistä kertaa elämässään toimitusjohtajana nuorella iällä. Siinä on ehkä lähdetty vähän ihmettelemään, että mitäs tää niinku homma pelittää uudessa kulttuurissa perheen kanssa. On. Mitä pitää sisällään toimitusjohtajan ensimmäistä 100 päivää? Jos mä luen tästä ihan lyhyesti läpi, niin isoja brändejä ja niin kuin sanottu, niin Leafy, eli purkka. Ja aika paljon valmistavaa teollisuutta. Lumenen toimitusjohtajana, Hartwallin toimitusjohtaja, kuten sanottu, ja Harvia, eli Kiuasta. Ja nyt tässä tänä päivänä myös Kamuksin toimitusjohtajana, mihin autoteollisuus menee, kuinka monta autoa ja käytettyä autoa myydään Suomessa. Ja mitä yhtäläisyyksiä siellä Harvialla ja Kamuksilla voisi olla? Just näin. No ainakin sähköautoissa kilowatit. Eiköhän me tällä introlla on saatu nyt lauteet kuumaksi ja kiuas hehkumaan, niin lämpimästi tervetuloa studioon Tapio Pajuharju. Kiitoksia. Tämän podin mahdollistaa teknologian kiertotalouskumppanisi 3Step IT. Ennen kuin mennään noihin äärettömän mielenkiintoisiin brändeihin ja yrityksiin, niin mikä susta piti tulla isona? Millainen niinku lapsena lentäjä niin kuin kaikista pojista tietysti. Niin, totta kai. Mulla ei riittänyt näkö eikä ulkonäkö siihen. Se jäi sitten väliin. Turusta valmistuit silloin ja et siis lentäjän ammattiin päätynyt. Ei. Miten ihan pakko lämpökysymyksenä kysyy Harvia taustaa kumminkin ja saunahommia, niin onko se vihta vai vasta? Molemmat käy. Ei mulla ole mitään tarkkaa. Kaikki mitä asiakkaat pitää oikein, niin se on hyvä. Okei, se oli oikein. Asiakaslähtöinen vastaus. Todella asiakaslähtöinen vastaus. Kyllä. Ei varmaan tarvitse kysyä puusauna vai sähkösauna, että se on molemmat. Ai, sekin menee molemmat. Ilman miehiä. Mä olin ihan varma, että sieltä löytyy joku vähän vahvempi mielipide. Molemmat. Turun kauppiksesta. Miten sieltä valmistunut? Joo, pitää paikkansa. Oliko sä hyvä koulussa? Millainen niin kaikki on suhteellista. Mä kävin Turun suomalaista yhteiskouluun ja mä satuin luokalla, joka keskiarvo oli 9,2 tai 3, niin mä olin niin kuin vähän sen alapuolella. Mä olin kuitenkin 8,5 päälle. Että. No, voidaan vetää johtopäätökset ihan niin kuin hyvä plus. Hyvää tekemistä. Joo, ihan okei. Oliko sulla jo kauppisaikoina sellainen joku pieni visio, että tätä mä haluan opiskella ja tää herättää mut aamulla sängystä vai oliko se vaan ei välttämättä. Mä seurasin aika laajasti kaiken kaikkiaan niin kuin liike-elämää ja alaa ja koitettiin kaikenlaisia pikkuvirityksiä kavereiden kanssa tehdä yrityksiä ja muuta, mutta ei niistä koskaan tullut mitään. Ootko jälkeenpäin miettinyt muuten, kun aika monellahan on ollut yritys nuorena ja halunnut yrittäjäksi ja näin poispäin, niin tuleeko mieleen joku yksi asia, minkä takia ne ei lentänyt ne firmat, ottamatta kantaa, oliko sille kysyntää? Mutta. Mä luulen niin, että loppupeleissä oli harrastuksia ja semmoisia vaan hauskoja juttuja, että ei kukaan oikeastaan ottanut vakavasti. Siinä ei ollut mitään niin kuin tarvetta myöskään mennessä, se oli enemmän vaan hauskaa. Se vaatii paljon. No mutta hei, Turun kauppiksesta, niin kuin tuossa ohimennen todettiin, ja sieltä sitten marketing-assistentiksi oliko vai marketing? Joo, mä luulen, että markkinointiassariksi mä hain töitä niinkin kaukaa kuin Kärsämäestä, joka oli Huhtamäki silloin makeistehdas näitä Hellas, mutta se vaihtoi nimensä Leafiksi ennen, mä pääsin markkinointiassariksi Biscuit de Ly ja Van Mellen makeista, eli tuontitavaraa, ja sieltä sitten pikkuhiljaa vaihdoin sinne toiselle puolelle, olisiko mä tuotepäällikkö ja tuoteryhmän päällikkö, mulla oli suklaata ja ksylitolipurkkaa ja oli markkinointipäällikkö, joka vastasi myös myynnistä. Tavallaan se oli semmoinen kombosysteemi. Hybridirooli. Joo, ja pääsi oppimaan monenlaista ja tavallaan siitä hauskaa, että pääsi suoraan valmistavaan teollisuuteen, että siellä markkinointi näki myös sitten, mitä tehdään ja oikeasti tuotteita kehitettiin siellä talon sisällä, että näki koko sen arvoketjun, mitä tapahtuu. Eli aika näköala paikka siinä. Joo, sinne määrin hyvä ja sitten tavallaan siihen aikaan sen pienen, mutta Leafin toiminnasta niin varmaan yli puolet meni vientiin. Pääsi näkemään myös tapaa vientiasiakkaita, näkemään, miten se jakelu toimii maailmalla ja oli tosi hyvä oppipaikka. Ihan taatusti. Kyllä. No kohta me mennään
varmasti askel kerrallaan eteenpäin näissä isoissa bränditaloissa ja muissa, missä olet ollut johtoasemissa, mutta tämä on nyt ollut varmaan ensiaskeleet siihen, että... No toi oli nimenomaan siihen, että pääsi oppimaan ja näkemään, miten se toimii ja sitten pienessä mittakaavassa, niin siellä sai tehdä ja joutui tekemään, eikä nuorena miehenä päästä päättää isoista asioista, joka oli hyvä. Niin, kyllä. Miten meilläkin varmaan aika paljon nuoria kuulijoita, niin miten sä näet, että tuollaisessa niin kuin entry level positiossa, mikä on tärkeintä sun mielestä? Joo, hyvä kysymys. Eikä mä varmaan silloin ymmärtänyt sitä, mutta jälkeen ymmärtäisi, mitä ollaan niin oikeasti tekemässä, mikä on se sun rooli ja mitä sä voit tehdä siinä ja mitä sun esimiehet ja tavallaan sisäiset asiakkaat odottaa sulta. Mieti se tarkkaan, niin sit sä oot aika fiksu. Älä vaan tee sitä, mitä on käsketty tehdä, vaan miettii, mihin se johtaa, mitä pitäisi saada aikaan ja miten sä kerrot myös sen viestin sitten eteenpäin, oli sitten hyviä tai huonoja uutisia. Kyllä. Vähän sama kuin jossain asiakastyössä, niin astu se asiakkaan saappaisiin ja miten sen niin kuin asiat vietäisiin eteenpäin. Ja. Niin ja organisaatiossa kumminkin kaikilla funktioilla on tehtävä. Mitä sulta odotetaan ja miten sä pelaat kaikkien muiden kanssa yhteen, niin se on varmaan se juttu. No miten sitten vettä virtasi Vantaakoskessa ja Markit olit päässyt siellä vähän jo portaassa kiipeämään ylöspäin ja sitten tapahtui seuraavaa mitä? No sitten tavallaan jonkun aikaa, muistaisin kuinka pitkään, mutta aika pitkään kuitenkin noita hommia. Sitten yhtäkkiä tuli kysymys, että lähtisittekö Puolaan ja Leaf oli perustanut sen pienen Greenfield-tehtaan Varsovan lähelle. Siellä oli jotain haasteita. Muistaakseni Disney-lisenssi meillä oli. Siihen aikaan Disney kielsi yhtäkkiä. Huvipuistossa ei saa myydä purukumia. Se oli purukumilisenssi. Siellä firmassa piti tehdä jotain uutta ja sitten sinne mä lähdin markkinointijohtajaksi. Mä mietin, että on varmaan helposti. Mikä ikäinen sä olit tässä vaiheessa? Hyvä kysymys. Mä olin olin varmaan just vaille 30, 20. Noniin, kyllä. 8-29. Ja sitten sinne lähdettiin koko perhe. Mä olin varmaan markkinointijohtajana ihan täydet 2 tai 3 kuukautta, jonka jälkeen mä huomasin, että en mua tänne varmaan markkinointijohtajaksi otettukaan, vaan tuli toimari siihen. Ja oli britti pomo, joka sitten sai lähteä ja yhtäkkiä mä olin sen pienen putikin toimitusjohtaja. Okei. No aika okei. Eli ihan niin kuin et laittanut nimeä aluksi siihen lappuun. En ollenkaan siihen lappuun, mutta sitten niin siinä kävi ihan lyhyessä ja sitten tavallaan mä näin, että siellä me ollaan Varsovan ulkopuolella ihan hemmetin hieno uusi makeistehdas. Siinä kun katsoi toimiston ikkunasta, niin pellolla mies kyntää peltoa hevosen kanssa. Että siinä on aika suuri ero, että sulla on moderni makeistehdas, että sulla on joku kyntää hevosen kanssa peltoa. Ja tavallaan se markkina oli niin, että jakelu ei ollut vielä, kun me mentiin Varsovaan 94. Joo. Niin siellä oli, olisiko ollut 3 supermarkettia koko Varsovassa. Itävaltalaisia Billa-supermarketteja. Me lähdettiin pois 97, niin siellä oli 20 plus tosi makeita ranskalaisia supermarketteja. Se oli tämmöinen muutos, milloin se jakelu muuttui. Ja tavallaan silloin se meidänkin asiakkaat oli pääosin tukkureita, kunnes sitten ruvettiin myymään niin kuin avainasiakasketjuille ja supermarketeille ja muille. Se tukkuporasi jäi niin kuin siinä vähän paitsioista siinä. Tämä on aika iso muutos koko maassa. Että se oli hyvä oppi. Eli purkkaa sai syödä ensi vuodet, kun oli niin vähän S-marketteja paikalla. Että... Joo, purkkaa sai syödä ensi vuodet. Me tuotiin sinne muuta, tuotiin mynttolinjaa ja pari muuta linjaa. Saatiin sitten vähän semmoinen, että se myy muutakin kuin purukumia ja sitten saatiin tehtyä semmoista pienestä tehtaasta ihan käypä pala. Ja just ennen kuin mä olin lähes pois sieltä, niin me oltiin Vedel oli semmoinen paikallinen puolalainen firma, joka PepsiCo oli ostanut sen. Ne halusi ne suklaat ja keksit ja me haluttiin se makeispuoli ja sitten me päätettiin ostaa ne Vedelin makeispuolet. Siinä kohtaa mä hyppäsin pois kelkasta ja koko Leafkin sitten myytiin sen makeispuoli ja mä siirryin sinne Huhtamäen pakkauspuolelle Polar Cupin toimariksi Hämeenlinnaan. Joo. Okei, no niin. Mutta 3 vuoteen mahtui aika paljon asioita. No pikkasen. Se oli aika vauhdikas 3 vuotta. Mitä sulla päässä ajatuksia oli siinä kohtaa, kun just sä hogaat, että sä oot vieraismaassa melko nuorella iällä perheen kanssa, toimitusjohtaja saappaat jalassa? Mä kuitenkin mietin sen, että hei tämän homman mä osaan. Niin, okei. Että se ei ole tavallaan niin sitten vaan, että saako tässä kulttuuri sovitettua ja saako sen oikein porukan koottua ja sitten tavallaan kulttuuri on varmaan se juttu, että meillä suomalaisilla on suomalainen kulttuuri, puolalaisilla on puolalainen kulttuuri. Kyllä. Ja sitten tavallaan osaa asennoitua siihen oikein ja huomaa, että niin kuin puolalaiset on ensinnäkin, kannattaa muuten googlettaa ja katsoa, niin se on maailman sivistyskanssa, siellä on ihan Euroopan vanhimmat yliopistot ja erittäin laaja tutkimustausta ja tosi osaavaa porukkaa. Kova ambiittio, mihin kaikkeen ne pystyy, niin tavallaan se huomasi se, mitä me tehdään täällä vuodessa, ne teki niin kuin sen puolesvuodessa. Vauhti oli ihan erilainen ja se tahtotila on ihan erilainen ja
toki siellä on myös erilaisia ihmisiä, joilla ei ole sitä tahtotilaa, haluaa tehdä eri tavalla, mutta ne vaan ei kuulu siihen porukkaan. Miten sä käsittelit tuona aikana? Tuo on varmasti ollut kumminkin jollain tasolla vaikea päätöksenteko lähteä ulkomaille, ottaa perhe mukaan. No onhan se vaikea. Niin kuin täysin eri kulttuuri, jos mä ymmärsin, sulla ei ollut Puolaan mitään niin kuin suhteita entuudestaan. Ei ollut mitään suhteita. Kumminkin nuori kundi ja sulle lyödään, niin kuin, että tonne ole hyvä. Tämä on varmaan just se, mitä täytyy miettiä, että hei, että tämä on niin kuin uhka tai mahdollisuus, niin mahdollisuus oppia. Kyllä. Niin. Et huonoimmillaan sä vietät vuoden Varsovassa, opit sen ennen nopeamenosta potkuja. Että pääsee sen näkemään ja sitten voi tehdä mitä vaan. Että silleen niin pitää olla avoin mahdollisuuksilla. Mikä sun mielestä oli siihen aikaan ehkä Puolan työkulttuuri versus niin kuin Suomen työkulttuuri? No, kyllä mä luulen, että ne, jotka teki lujasti töitä, ne teki niin kuin merkittävästi kovemmin töitä kuin oli kovempi täällä. Ja ne halusi myös niin kuin tienata hyvin, ne teki niin kuin aivan älyttömän tarkkaan, määrätietoisesti, ja sitten olisi toinen puoli, ne niin kuin vaan ei sopeutunut siihen. Se jakautui tosi. Niin, ne oli vaan tottunut, että kaikki tulee valmiina. Kyllä. Ja jos ei tule valmiina, sitten ei tule mitään. 2 eri kulttuuria ja 2 eri johtamistapaa varmaankin. Niin miten sä oot saanut ne niin kuin kulttuurit kohtaamaan siinä yrityskontekstissa? Ja... En mä ehkä silloin sanoisi miettiä sitä, mutta niin jälkikäteen kun sitä ajattelee, niin mä löysin ihmisiä, joihin voi luottaa ja sparrata. Se on varmaan se juttu, että sä voit kysyä jolta, että hei, onko tämä nyt oikeasti näin vai mitä täällä tapahtuu. Ja sulla on muutama semmoinen, niin sä voit saada ihan erilaisia vastauksia saman asiasta. Voit miettiä, no se on ehkä siinä välissä jossain, että tavallaan, mutta ei mun silloin ollut mitään konstia, mä vaan niin jotenkin luovin siellä. Kyllä. No oikeat ihmiset ympärillä. Niin, toi on varmaan just näin, että sulta tulee oikeat ihmiset, joissa luotat ja sitten tavallaan niin kuin kaikki ihmiset kuitenkin pyrkii tekemään hyvää, mutta se tavallaan niin kuin osaaminen vaan riittää johonkin, että täytyy ymmärtää, mitä ihmiset pystyy. Kyllä. Ja varmaan siis 30 vuotta jälkikäteen sama pätee vieläkin. Joo, ei mikään muuttunut, mutta nyt osaisi miettiä vähän niin kuin, ehkä niin kuin logisemmin, miten tämä toimii, että silloin vaan niin kuin kokeili yrityksen erityksen kautta. Miten sitten sanoit, että sieltä lähdettiin sitten lentokoneella kohti Hämeenlinnaa? No joo, sitten tuli niin, että se koko Leaf myytiin ja sitten tuli mahdollisuus mennä Hämeenlinnaan Polar Cupin toimitusjohtajaksi, joka oli kuitenkin siihen aikaan edelleenkin ihan iso firma ja hyvin tuotantokeskeinen, että siellä valmistettiin satoja miljoonia paperikuppeja, muovikuppeja, olut- ja limppariteollisuuteen, kaikki Pohjoismaiden jogurttipurkit ja viilipurkit ja kaikki mahdolliset jäätelöpurkit ja margariniraiset ja muut vastaavat. Ja mä en ymmärtänyt oikeastaan pakkauksista. Yhtä mitään. Ihan hirveän paljon mitään. Mutta sitten mä menin sinne Hämeenlinnaan ja rupesin opettelemaan sitä. Mä sain erittäin hyvät opettajat, jotka kertoi mulle sen tuotantopuolelta. Mä kyllä pääsin oppimaan siellä Puolassa. Se oli ehkä hyvä, että mä olin kuitenkin niin kuin kaupallisen koulutuksen saanut, niin mä sitten tuotannosta ihan hirveästi ymmärtänyt. Siellä oli pakko oppia ja opinkin. Ja sitten sain tuolla hyvät kouluttajat, kun kertoi, miten se tekniikka toimii ja mitä tuotannossa pitää seurata ja mitä ei pidä seurata ja miten investointeja arvioidaan ja kaikkea muuta. Pääsin niin siinä määrin valmiiseen pöytään, että se oli helppo tulla. Miten ihan pakko kysyä, luettelit aika laajan kirjon portfolio, mitä siellä oli bissekuppi ja margariini rasiaa, niin siihen aikaan oliko vastuullisuus ja kiertettävät materiaalit mitenkään vielä pinnalla vai? Oli kyllä joo. Tavallaan siihen aikaan jo kumppaneita oli niin kuin tuolla polymeri- eli muovipuolella useita, ja me siihen aikaan tehtiin jo biohajoavia oluttuoppeja, kukaan ei ollut kiinnostunut niistä pätkääkään. Ja se otettiin biohajoavia kartonkikuppeja Stora Enson kanssa yhteistyössä niitä, mutta ne oli vaan niin kuin, ei ollut kysyntää niille, ne oli vaan niin kuin olemassa, mutta ei ollut kysyntää. Ja sitten mietittiin niin kuin margariniraisesta muista edelleenkin, siihen aikaan tehtiin jo tällaista niin kuin monikerros tuotetta, jossa ne molemmat ulkopinta ja sisäpinta on neitseellistä ja väliin pannaan kierrätysmatskuun. Että silloin tehtiin jo 5-kerrosmateriaaleja, jossa tavallaan niin kuin 90% on kierrätyskamaa. Ja kaikki tehtaan raaka-aineet kierrätettiin siinä kohtaa niin kuin oman käyttöön. Kaikki se, mitä jäi jätteeksi, menee suoraan murskaameen ja sitten tehdään uudestaan niin kuin raaka-ainetta. Että se oli kyllä hyvin tarkkaan mietitty. Sä sanoit, että sä et ymmärtänyt tuotannosta silloin niin paljon, mutta nyt jälkikäteen kun kuuntelee niin nyt sä ymmärrät kyllä. Nyt mä ymmärrän, joo, kyllä. No siellä sitten tuotantoketjua ja Hämeenlinnaa ja välissä Espoo. Joo, sitten tuli niin, että mä vaikka olin niin kuin Polar Cup Suomen toimari, niin yhtäkkiä siihen tuli myös niin kuin Pohjoismaat, siihen tuli Ruotsi, Norja, meillä oli Norjassa tehdä, sitten Baltian maata, sinne kohtaa työpiste siirtyikin sitten Huhtamäen pääkonttorille Espooseen. Sieltä hoidin niin kuin Pohjoismaat, Itä-Eurooppa, ja sitten me tehtiin vielä sellainen Van Leer-fuusio, että sitten tuli vielä Turkkia ja kaikkea muutakin hauskaa siihen. Ja pääsi uudestaan Puolaan ja Venäjäkin oli siinä samassa paketissa, että oli hyvin laaja. Ja
Sitten pari kertaa tuli soitto, että lähtisikö Amerikkaan. Ekalla kertaa vastasin, että en lähde, kun ohjeet sieltä Amerikan päästä, että älä vaan tuu tänne. Ja sitten toisella kertaa me lähdettiin sinne Amerikkaan. Sitten mun tuli niinku huhtamaan elintarvikepakkauspuolen divarin veto siellä Amerikassa. Ja sitä ennen huhtamaan oli ostanut just pari uutta firmaa siellä, pannut ne niinku nippuun. Joo, fuusioitunut siellä. Joo, sitten pääsin opettelemaan sitä. Ja siitä alkoi Amerikan unelma. Unelma joo, muutettiin Amerikkaan ja asuttiin keskellä Amerikkaa, eli Kansas Cityn vieressä Overland Park-nimisessä paikassa, joka on muuten ihan älyttömän hieno paikka. Ja niin jos asiat on kohdillaan siellä, niin ne on aika kohdillaan. Ja sieltä sitten operoitiin, meillä oli 11 tehdasta eri puolilla Amerikkaa, niin siinä pääsi näkemään monenlaista juttua. Asiakkaat oli paikallisia. Kaikki jätskitalot oli me oltiin suuria jäätelöpakkausten toimittajia, eli pääsi tekemään Ben & Jerry'sin kanssa töitä, pääsi tekemään Dryeria ja Bryeria ja kaikkien muiden kanssa. Ja meeripuolella oli Danone ja monta muuta mielenkiintoista kumppanit. Melko isoja brändejä myös nekin. Joo, ja pääsin näkemään, kun joku on iso, niin mitä se iso oikeasti niin kun sä toimit siinä, niin siinä pääsi oppimaan ja miettimään, että se pakkaus on vaan niin kuin tosi pieni osa sitä isoa tarjoamaa ja miettimään, että mitkä asiat on tärkeitä sille asiakkaalle. Se välttämättä, totta kai se yksikköhinta on tosi tärkeä, mutta aika monta muuta juttua on tärkeämpiä sitten loppupeleissä kuin se. Kyllä. Pääsi oppimaan siitä oikeasti niin kuin asiakkaan ostoprosessista. Juuri näin, ja myös sitä arvonluontiprosessia, miten jos sulla seisoo siellä linja vaikka 37 minuuttia, niin sille muutama sentille ei ole mitään merkitystä. Kyllä. Miten Jenkeis vahva brändi, isoja brändejä, Ben & Jerry's ja kaikkea muuta vastaavaa. Tuliko sulla siinä vaiheessa sellainen, että aika makea tehdä tällaisten brändien kanssa, kun sulla oli kumminkin sitten sieltä kauppisajoilta sitä marketing-taustaa? Joo, että se oli tavallaan myös se mun niinku juttu, mitä mä pääsin tekemään. Mä en sit tuotannossa varmaan ollut yhtään parempi kuin yksikään niistä amerikkalaisista, mutta ehkä niinku sen asiakkaan ajatusmaailmaan pääseminen ja ymmärtää, mitä ne haluaa ja mitä siinä voi tehdä ja mitä voidaan tehdä yhdessä, niin se oli ehkä se juttu, missä. Ja Amerikka on tosi hyvä maa monessa jutussa, mutta niinku innovaatiot ja uudet asiat, ne ei ole siinä ihan niin kuin maailman nopeimpia eikä maailman herkimpiä. Et siinä me kyettiin tuomaan ehkä niin kuin tämmöinen suomalainen innovatiivisuus ja muutoskulttuuri ja uusiutuminen niin ehkä vähän nopeammin liikkeelle kuin mitä siellä olisi muuten mennyt. Eli ne tykkää käytännössä tehdä perinteisellä tavalla, kun näin on aina tehty. Niin kuin ennenkin. Joo, just näin. Jos katsoo amerikkalaisia koneita ja laitteita, ne on niin kuin ennenkin. Okei, no asiat. Mutta ne kestää ja toimii. Joo. Millaisia keinoja kautta, onko jotain hyviä tarinoita siitä, että mitä voisi olla niin kuin joku esimerkki tai muu jostain neuvottelusta? Tai niin miten pääsee asiakkaan pään sisään, kun sä sanoit, että sä asiakkaan pään sisään pääsee monella konstilla. Tarpeeksi halvalla tarjouksella vai? Ja silläkin pääsee, mutta sitten kun löytää sen, mitä se asiakas oikeasti arvostaa ja tavallaan Amerikassa asiakkaiden nurkkahuoneisiin pääseminen ei ole ihan helppoa, että sulla pitää olla oikeasti jotain kerrottavaa. Jollekin se on se juttu, joka liittyy vaikka siihen kestävään kehitykseen. Se voi liittyä jossain määrin johonkin muuhun vastaavaan. Jollekin se on, että sä saat kutsun Special Olympics golfiin tai muuta vastaavaa. Ihmiset lähtee erikoisiin asioihin ja tavallaan monet, mäkin muistan, että ei ikinä et pääse noille juttelemaan, että se ei vaan niin kuin onnistu. Että hetkinen, että kokeillaan kuitenkin. Oletteko ikinä kysynyt? Ei ole kysynyt, kun se ei koskaan kuitenkaan onnistu. Niin. Sitten kun mä kysyn, niin sitten pääset vastata, että ei onnistu, se on pahin, mitä voi tapahtua ja paras, mitä voi tapahtua, jes, tämä onnistuu. Just näin. Sen takia yritysgolf-tapahtumat on erittäin hyvin. Juuri näin. Ja sitten sun pitää olla jotain sellaista, miksi ihmiset tulee sinne. Ja sen takia tämä Special Golf oli semmoinen, mä en muista millä klubilla se pelattiin, mutta jossain sen Losin nurkissa pelattiin. Ja sinne ei niinku tavallaan, jos sinne saa kutsun, niin kaikki vastaa heti, että kyllä. Ja tavallaan, jos sä saat sinne jonkun pääsyn, lahjoitat vähän Handicap Children Foundationiin rahaa ja saat muutaman pelioikeuden, niin ihmiset sanoo, että ei millään pysty, mutta tonne mä tuun. Joo. Me ollaan Lauren kanssa tuossa asiakastyössä ja meitä kiinnostaa ja varmaan kaikki muitakin kiinnostaa, että mistä sä saat sen tiedon, että jotain kiinnostaa ympäristöystävällisyys tai jotain kiinnostaa se pelkästään halpa hinta. Että onko jotain sellaisia tekniikoita tai pikkulintuja, ketkä laulaa. Niin ne on pelisilmä varmaan se ja sitten tavallaan ihmiset tekee ihmisten kanssa kauppaa, niin sun pitää kysyä ihmiset, jotka tuntee sen ihmisen niin riittävän tarkkaan kysymyksen. No mikä sitä kiinnostaa, mikä ei kiinnosta, millä voisi, millä on se peliarvo ja jos sä oot oikeastaan missä tahansa, niin kaikilla on ne omat henkilökohtaiset prioriteetit ja ajatukset ja jos niitä pystyy jollain tavalla kutittelemaan, niin sieltä se löytyy. Niin ja niinhän ne sanoo, että meillä on 2 korvaa 1 suu, että joo, kannattaa kuunnella. Juuri näin. Ja se on helposti käy se, että menee päämärkänä suun vaahdoten kertomaan omia tarinoitaan, mutta ei ymmärrä sitä asiakkaan kipupistettä. Just näin. Mitä me ollaan tänne tultu ratkaisemaan. No, Amerikka sai riittää ja palattiin sitten takaisin Suomen maalle ja
täysin uusi toimiala, vaikka onkin vähän teollista putkea siellä, niin päädyt sitten kosmetiikka-alalle. Joo, se on mielenkiintoinen. Silloin aikoinaan mä just tulin Amerikassa New Yorkin lähellä Danonella yksi tehdas. Mä sain sinne soiton, että kiinnostaisiko kosmetiikka. Mä tuosta mä en kyllä tee yhtään mitään. Mutta siihen aikaan Lumene myi CVS-ketjussa ja taisi olla Walgreensissakin. Ja sanoin, että käypä katsoa, kun kerran siellä New Yorkin nurkilla sitä osastoa. Se oli aika makeen näköinen, mutta hei, toi kiinnostaakin vähän enemmän. Ja sitten sille tielle aikanaan päädyin, mutta sillä oli jonkunlainen harkinta-aika ennen kuin sinne siirtyi. Ja sitten tuli myös kotiin muuttu siinä kohtaa. Tuo on mielenkiintoista kuulla, kun sä sanot parin kertaa sanonut, että tosta mä en ymmärrä mitään, mutta mua kiinnostaa mennä katsoa, mitä se on. Miten sä uskallat lähteä niin kuin tällaiseen ihan uudelle alalle? Okei, että se voi kiinnostaa ja olla mielenkiintoinen. Loppupeleissä kuitenkin se niin logiikka on hyvin, hyvin samantyyppinen. Miettii sitten kosmetiikkaa tai makeeseen, niin sulla on joku tarve, mitä varten sä sitä kauppaa teet ja miksi sä ostat jotain tiettyjä merkkejä, sulla on tiettyjä preferenssejä, miten sä päädyt siihen. Se logiikka on niin kuin ihan tavallaan yksi yhteen, vaikka kyllä. Toinen tuleekin suuhun ja toinen tulee sitten iholle, niin se ei, niin kuin ei muutu siinä. Ja sitten kun sitä kosmetiikkaa miettii, niin pakkauksellakin on aika iso rooli siinä. Mä oon sitä pakkausta oppinut ja sitten tavallaan niin kuin, kosmetiikka lienee kaikkien naisten juttu, kun tavallaan niin kuin pakkaus on vain tietyn naisten juttu. Se on silmä, ehkä kosketus. Makeisilla on myös se suutuntuma ja mitä energiaa ja kaikkea muuta siitä saa, mutta siinä on vain yksi aspekti lisää, että ei se sen oikeastaan kummallisempi ole. Toi makea on mun mielestä jotenkin toi kaikki kuohuu sieltä markkinointitaustasta. No ainakin osittain varmaan. Mä en tiedä, ootko sä itse funtsinut sitä, mutta nyt tässä se tuli nauhalle. No toimarin rooleja on ollut jo monia tässä vaiheessa vielä edessäkin päin, niin ehkä sellainen tiukka terävä kysymys, että mitä sä teet heti ekaksi, kun sä aloitat toimarin roolissa? Onko jotain, mitä rituaaleja ei tarvitse varmaan kertoa? Että ei mulla oikeastaan mitään rituaaleja olekaan, mutta tavallaan niin kuin hirveän tärkeää päästä niin kuin se pulssiin kiinni, miten se niin kuin organisaatio elää, hengittää ja mitä asioita siellä on tehty, koska jokainen organisaatio on onnistunut jossain ja sitten siellä on ne tiettyjä kipupisteitä, miksi jotain ei ole tehty tai miksi joku ei toimi. Niin ne täytyy selvittää vaan niin kuin mahdollisimman hyvin. Ja tehokkaasti. Ja siihen menee aikaa. Siihen menee aikaa, mutta tietysti numerot kertoo aika paljon ja ihmiset, ketä numeroita on katsellut, ne kertoo aika paljon. Kun osaa kysellä ja kuunnella, niin se on aika niin kyllä se 100 päivää riittää kovasti hyvin siihen. Ymmärtää, missä mennään. Niin, just näin. Niin, kyllä. Miten sä näet sen niin kuin sun omalla tavallaan roolin siihen? Sä tuut siihen johtoryhmään ja siihen, että he tietävät, kuka sä oot taustalta ja näin. Miten sä heidän kanssaan lähdet työskentelemään? Onko se niin kuin, että kertokaa, miten meillä menee. Niistä jokainen osaa se homma paljon paremmin kuin minä. Että tavallaan niiden täytyy niinku sitä johtaa ja hoitaa ja kertoa sitten, mitä heidän mielestään pitäisi tehdä ja mitkä on toimineet ja mitä ei ole tehty jostain syystä. Niin tavallaan niistä pystyy rakentamaan sitten se. Ja sulla on varmaan niin kuin muodostunut jonkunlainen kuva siitä, mitä itse olisit tekemässä ja testaat niitä, onko tämä niin kuin fiksua vai kertooko että pitää tehdä ihan jotain muuta vai pitääkö jotain miettiä eri tavalla. Sitten sitä sondeeraa sinne jonkun aikaa ja sitten tulee pläni. Onko siinä ollut jotain tällaisia, että joku on kertonut, että tämä on tämä tapa, millä tehdään ja sitten sulla on ollut, että ei. Että nyt mun mielestä. Ei oikeastaan juuri mutta että sitten asioita voi tehdä niin kuin nopeammin, hitaammin tai isommin tai pienemmin. Ne on ehkä niitä, niin kuin, monta kertaa ne asiat tuli ihan oikeita, mutta onko niin kuin, voiko laittaa niin lisäkierroksia, laittaa mittaluokkaa tai sitten todeta, että tehdään vähän pienemmällä riskillä tai muuta vastaavaa. Miten mainitsit, että kun hyppää toimarisaappaisen, niin 100 päivää aikaa oppia ja miten sä niin kuin, mitä siellä sinun 100 päivässä tapahtuu ja mitkä ne on ne sun pääteesit, millä sä lähdet vetämään sitä? Sä oot kumminkin firman kipparina siinä, niin mitkä ne on ne teesit, mitä lähdetään viemään? Onko sulla jäänyt jostain niin kuin vanhoista rooleista jotain oppeja matkan varrelta, että älä tee tätä, mutta tee ainakin aina tää? Mä luulen, että ei 100 päivää on siinäkin tämmöinen vähän kuvitteellinen. Kyllä se on niin kuin alkaa päivästä 1 ja se kestää toivottavasti paljon pidempään kuin 100 päivää, mutta että se on se aika muodostaa se tavallaan niin kuin tehtävän kuva ja mitä pitää saada aikaa ja saada ehkä ensimmäisiä asioita tehtyykin. No aina täytyy miettiä, että missä tämä firma voisi olla niin kuin maailman parasta ja todella hyvä ja miksi se on pärjännyt. Sitä pyrkii vahvistamaan ja sitä on hyvä muistaa, että asiakkaat maksaa sun palkan. Tavallaan jos asiakkaiden odotuksia ei pysty täyttämään, niin se on tosi vaikeaa. Sitten sulla on erilaisia sidosryhmiä, jos sä toimit niin kuin vaikka päivittäistavarassa, sulla on kaupan näkemykset, sulla on sen kuluttajan näkemykset, sulla on omistajan näkemykset, niistä täytyy jonkunlainen tasapaino löytyy, että homma voi mennä eteenpäin. Jos joku niistä pettää, niin koko homma pettää. Just näin. Mutta asiakas maksaa palkat ja se on hyvä. Joku tässä viittasi yhteen kaupparyhmittymäänkin, niin kyllä siellä varmaan kannattaa pitää kirkkaana mielestä. Asiakas maksaa palkat. Onko sulla noissa, ekan 100 päivän aikana tai yleisesti jotain tapaa, miten se organisaatio niin kuin
ostaa sen sun ajatuksen, sun tulevaisuuden näkymään sille yritykselle? Mä tiedän, onko se mitään yhtä tapaa, mutta tavallaan jokainen on niin kuin hirveän taitava siinä omassa tekemisessään ja pyrkii tekemään sen niin kuin äärimmäisen hyvin, tietämättä, että onko se juttu sitten just se, minkä takia kuluttaja haluaa tai asiakas haluaa ostaa sen tuotteen. Ja tämmöinen analogia, joka on aika helppo ja vähän ehkä yksinkertainenkin, mutta vaikka niin kuin siihen harvien liittyen, niin kaikki pyrkii tekemään maailman parhaita 9 tai 6 kilowatin kiukaita. Ja aika yksinkertaista, kun se pistää noin paperille. Mutta sitten niin kuluttajalle, se on ihan sama, onko se 6 vai 9 vai 12 kilowattia. Löyly sieltä tulee. Niin, se on ehkä tärkeämpi, että millainen löyly siitä tulee ja tuntuuko se hyvältä ja onko se niin kuin fiksusti tehty ja kaikkea muuta, niin ehkä niin kuin pyrkii kääntämään sen niin kuin tekniikan muun sen niin kuin asiakkaan kielelle tai asiakkaan kielelle, miten se niin kuin toimii. Taas mennään siihen paketointiin ja siihen, miltä se näyttää. Että saa paketoitua sen niin, että se oikeasti toimii läpi koko sen ketju. Että varmaan se talon sisällä hirveän tärkeää kyetä kertomaan, että tämä on johto nyt on vähän vahvempi, tämä nyt on vähän parempi ja kaikkea muuta. Kuluttajahan se juurikaan ei kiinnosta. Sitä kiinnostaa Kyllä. ihan joku muu asia ja sitä täytyy pyrkiä löytämään se asia, mikä sitä kiinnostaa. Niin tuohon aika usein musta tuntuu, että moni kompastuu siihen, että mietitään liikaa, miten se konepelli alla on, mutta kun se ei kuluttaja oikeasti kiinnostaa euroakaan. Ja me ollaan suomalaiset vähän vielä insinöörikansaa, että tavallaan meillä se korostuu vielä vahvemmin. Rakastellaan fiilistellä sitä, Joo, nyt on niinku fantastinen. Niin. Speksallaan. Niin, että tää oli ennen 3 piuhaa täällä kiukaassa, nyt on vaan 2, mutta se ei varmaan tuolla. Sitten kuluttajalle. Se on silti se 9 kilowattia. Just näin. Se lämpenee ja suhahtaa, kun sinne heittää vettä. Juuri näin. Joo, päästiin kiukaista, niin todella hyvällä aasinsillalla. Lumenella sitten vuosia vierähti ja 10 vuotta. Melkein 10 vuotta joo. Ja sitten tavallaan pääomistaja, jonka kanssa tehtiin töitä siinä parissa eri otteessa, ne luopui oikeastaan kokonaan omistuksesta, mutta tuli free agent. Sitten mä siirryin niin kuin Hartwallin toimariksi ja sitten aika pian sen jälkeen niin Harvien perhe päätti myydä yrityksensä enemmistön pääomasijoittajalle ja sitten sen pääomasijoittajaksi pääsi aika nopeasti alkuvaiheessa mukaan siihen vähän sijoittamaan sitten hallituksen jäseneksi ja siinä mä olin varmaan sen vajaa pari vuotta hallituksessa ja sitten siellä tuli sukupolven vaihdeessa ja Harvian Pertti, joka on perustajaperheenjäsen, ilmoitti, että hän jääkin tässä eläkkeelle, niin kuin ollut puhetta ja kaikki katsoi toisia, että ei ollut mitään puhetta. Sitten kuitenkin siinä prosessi käynnistyi ja haettiin toimitusjohtoa ja löydettiin ihan hyviäkin vaihtoehtoja, mutta loppupeleissä nyt pistäkäs yksi nimi vielä siihen listaan ja sitten me tehtiinkin sinne vaihtoehto, että Pertti siirtyi hallitukseen, musta tuli toimari. Tämä oli joskus 2016. Joo. Eli siis tuli hyviä vaihtoehtoja toimariksi, mutta sitten sut valittiin parhaimpana vaihtoehtona. Mä en tiedä, oliko paras, mutta ainakin yhtenä vaihtoehtona. No me mennään kohta seuraavaan. Varmasti oli paras ihan varmasti. Miten Hartwall-aika vielä? Eikö Hartwallkin ole perheomisteinen yritys? Ei jos on pörssiyhtiö. Ja on ollut aikanaan ja perhe niin sitten oli pitkän aikaa pois jo maailmasta, mutta sijoitti myös ihan merkittävän sijoituksen Royal Unibrew, joka on tanskalainen pörssiyhtiö. Niin kyllä, sen muistan. Hartwall Capitalin eri vehikkelit sijoitti siihen ihan reippaastikin, mutta tämä oli täysin niin kuin osa sitä pörssiyhtiöä täällä. He omisti vaan sitä isoa emoyhtiöä. Joo, aivan. Okei. No Hartwallikin oli varmaan, se oli pari vuoden stintti, mutta siinkin varmaan niin kuin... Joo, oli erittäin hyvä oppima ja tavallaan pääsi näkemään ja hyvin samantyyppinen kuin kosmetiikkamaailma. Pois lukien sitten se, että tavallaan ja kaikki ei hoksaa sitä, että puolet on päivittäistavarajakelua, puolet on ammattijakelua, eli ravintolakanavaa, jossa on sitä kaikkea muutakin. Siellä myydään vettä, limpparia, olutta, viinejä, väkevää, ihan kaikki koko repertuaari. Se on niin kuin B2B, joka on itse asiassa tänä päivänä isompi ja ainakin vähintään yhtä kannattava kuin toinenkin. Kyllä. Mutta tuossa sä pääsit niinku erottelemaan, että sitten oli tämä vendori channel ja sitten oli niinku erikseen kuluttaja. Juuri näin. Omalla tavallaan, että se kaksi erilaista motivaatioa ja kaksi eri tapaa toimia. Kyllä. Oliko tuossa vaiheessa jo jotain oppeja jäänyt, mitä pääsi Hartwallin implementoimaan kaikesta tästä, että oliko joku mieleenpainuva Joo, ja kyllä varmaan sellaisia tiettyjä juttuja saatiin miettiä vaikka mitä siellä portfoliossa tapahtui, niin moni jäi tietysti kesken, mutta monta pääsi aloittamaan ja katsoa, mitä vaikka niin kuin makuvesi ja funktionaalisen vesiin on tullut, mitä täälläkin näyttää olevan pöydällä, mutta jotain eri merkkiä. Niin siellä aika paljon on tapahtunut, jos kun miettii, miten tavallaan niin kun nämä tuotteet on tullut ensinnäkin niin kuin funktionaalisemmaksi ja terveellisemmäksi, niin aika iso muutos siinä on ollut kaiken kaikkiaan. Mutta onko ne markkinoitu silleen terveellisemmäksi? Varmaan niitä on markkinoitukin, mutta kyllä siellä aina kova fakta on takana ja edelleen mä luotan siihen, että Hartwall ei päästä kyllä käsistään mitään sellaista, mikä ei myös toimi niin kuin on todettu. Ja sitten kun miettii vaikka olutkulttuuria, miten se on muuttunut ja mitä kaikkea sinne on tullut ja 0.0-alueet on kasvaneet vahvasti.
Siiderit on 0.0, joku Happy Joe 0.0, niin se on suomalainen keksintö, tosi upea tuote kaiken kaikkiaan. Sillä on tosi hyvä innovaatio ja tosi vahva tuotekehitys. Se on kyllä mieletöntä, niin kuin jos nyt, siis tuotteitahan on ihan mieletön määrä. Että kun sä hyppäät puikkoihin, niin siellä on niin kuin, tuoteportfolio on pitkä. Toiseksi oli se varmaan Lumenellakin, en mä sitä sano. Joo, ja nyt aina puolet liikaa, mutta ei tiedä kumpi puoli. Kyllä. Mutta siis mieletön määrä tuotteita ja mainitsit tuosta olutkulttuurista, miten sekin on niin kuin, sehän on muuttunut ihan täysin. Että jos ajatellaan vaikka 15 vuotta sitten menit hyllylle, niin eihän siellä ollut kuin perustietyt brändit. 3-4 brändiä. 3-4 brändiä, ne oli kaikki keisseissä. Samannäköisiä, samanmakuisia. Jep. Ja myytiin keissi kerrallaan. Tänä päivänä ihmiset keräilee vähän niin kuin karkkikaupassa. Niin, irtokarkkihylly. Joo, just näin. Just näin. Ja nyt sitä on niin kuin, siis ihan joka lähtö. Ja pienpanimot on noussut ja näin poispäin. Jos me Tukholmassa ravintolaan tilaat alkoholittoman oluen, niin katsoo vähän, että toi on ihan juntti. Meillä on tää lista, että mikä näistä, kun niitä on 38 eri vaihtoehtoja. Niistä ei Ruotsissa ole sitä kulttuuria vai? Ruotsissa on se kulttuuri. Niin, jos sä menet tilaat vaan niin alkoholittoman oluen, niin katsoo, että toi on ihan juntti. Meillä on 28 vaihtoehtoja, niin kerro mulle mikä. Sun pitää kertoa mikä niistä. Että katsotaan yhdessä vähän, mikä sopistaa. Niin, vaihtoehto on niin paljon nykyään. Niin, on se Suomessakin nyt jo kehittynyt. Tänä täälläkin on tosi paljon, kun menet ravintoloihin, niin sulla on tosi makeasti niin kuin alkoholittomia oluita ja juomia ylipäänsä. On, ja se on mun mielestä ehkä niin kuin, siis nehän on, mä muistan kun niitä tuli, niin ne ei ollut oikein mistään kotoisin. Ei, nyt on aika maukkaa, tämä on tosi. Sokkotesti kannattaa koettaa, niin et löydä kupia. Et löydä eroa. Ja mun mielestä se on niin kuin itsekin tykkää sporttaa paljon, niin se, että jos joskus tekee mieli ottaa saunakalja, niin miksei ottaa sitä alkoholitonta? Ja se voi ottaa siis kaljan mausta. Niin, kaljan mausta. Niin, ei sitä ja se voi ottaa toisen ja kolmannenkin. Ei niin, just näin, tarvitse huolehtia. Niin. Trendejähän tulee ja menee ja ollaan viitattu moneen kertaan ja sun markkinointitaustaankin, niin miten sä pystyt lanseeraamaan tietyn asian aina oikeaan aikaan, että se lentää? Et jos mietitään nyt nämä alkoholittomat bisset, mistä me puhuttiin, niin 15 vuotta sitten, jos olisi tullut markkinaan Hartwallin tuotteella alkoholit ollut, niin kysyntä olisi ollut aika heikkoa. Mä olen, kukaan ei osaa sitä oikeaan aikaan tuoda, mutta trendit on tavallaan globaali ilmiö. Maailma on, itse asiassa siellä on varmaan ainakin 3 trendikirjaa tai systeemiä, mitä seuraa koko maailma. Kaikki meidän sisustusvärit, autojen värit, autojen nahkojen värit, kaikki on päätetty jo 2-3 vuotta etukäteen. Sitten se vaan vähän niin kuin näyttää, miten trendaa eri puolilla maailmaa, ja Suomi ei ole ehkä ihan niitä ensimmäisiä ottamaan kaikkia juttuja, eikä myöskään kaikkein rohkeimpia juttuja, niin siinä täytyy olla ehkä vähän varovainen, ja vaarallista valmistetaan liian aikaisin, mutta vähintään yhtä vaarallista on liian myöhään. Että täytyy koettaa löytää sinne etupeltoon se oikea osumakohta, ja sitten tehdä silleen, että voi niin tekee sen riittävän rohkeasti, mutta ei uhkarohkeasti. Oikea balanssi siihen, ja seuraajat, milloin ruotsalaiset tekee, niin sitten heti sen jälkeen. Niin tasan 3 kalenterikuukautta siitä. Vähän ennenkin. Niin. Kyllä. Mitä sä näet tulevaisuuden? Millaisia trendejä on tulossa? En mä osaa tohon oikein vastata, mutta tavallaan niiden trendikirjojen ja trenditalojen lisäksi kannattaa seurata ihan niin kuin elämää laajasti. Ja tänä päivänä se on aika helppoa. Sun ei tarvitse katsoa markkinatutkimuksia teettää niitä vaikka Uudessa-Seelannissa. Voit mennä katsoa vähän somen kautta, mitä siellä tapahtuu, mitkä siellä trendaa, kuka edellä missäkin. Ja ne kulkee aika nopeasti myös läpi sitten. Että tavallaan on vaan niin kuin ajan hermolla ja seuraa elämää laajasti. Kyllä. Niin ja syklisyys menee koko ajan. Ja nopeutuu koko ajan. Just aamulla radiossa kuuntelin siitä, että miten niin kuin ihmisten tietyissä kirjoissa on puhuttu siitä, että ihmisten niin kuin keskittyminen on ollut 7 minuuttia aikoinaan. Ja tänä päivänä, jos käy miettiä, että TikTokkeja ja sun muita selaillaan, ja jos ei 2 sekunnissa tuu sitä pihviä sulle tai catchia, mikä tässä on, niin ohi. Ja se haastaa varmaan niin kuin sinunkin roolissa jatkuvasti näissä, niin kuin mietitään uusia brändistrategioita tai mitä tahansa uutta jalkautumista tai mitä tahansa muuta, niin varmaan tulee pöydälle. No juuri näin huomioon saaminen on entistä vaikeampaa. Toki kun sä saat sen, niin se toimii hyvin, mutta miten sä sitten pidät sen, niin että se ei myöskään niin kuin piikkaa vai häviä sen jälkeen kokonaan takavasemmalle. Täytyy koko ajan olla jollain tavalla kuitenkin otsikoissa mukaan. Tämän podin mahdollistaa teknologian kiertotalouskumppanisi 3Step IT. Eletään tätä päivää nyt jo ja ei mennä vielä ehkä niin kuin tähän päivään, mutta sä oot joutunut urallasi tekemään varmasti paljon vaikeita päätöksiä. On ne sitten siellä kustannuspaikalla tai liittyy kotiin tai miten tahansa muuhun. Miten sä lähdet käsittelemään vaikeita päätöksentekoa? Oot sä niin kuin rationaalinen, lähdet sä tunnepohjan liikenteeseen vai mikä on niin kuin, miten sä teet sen päätöksen? No se on aika monimuotoinen prosessi, tietysti monta asiaa siinä on niin kuin mukana, mutta totta kai se fakta ja data täytyy olla niin kuin kohdillaan, että se on tavallaan niin kuin validoitu, että tuo pitää paikkaansa ja sitten täytyy niin kuin miettiä mitä vaihtoehtoja ja loppupeleissä me jokainen on jossain määrin niin kuin datan ja tunteen yhdistelmä, että se täytyy vaan löytyä sitten.
mutta että mä oon kuitenkin omasta mielestäni äärimmäisen looginen päätöksentekijä, että täytyy tehdä mitä täytyy tehdä mutta vaihtoehtoja täytyy ensin punnita ja sit vaan niin kuin monta kertaa odottaminen ei auta siinä. Täytyy tehdä mieluummin vähän nopeammin kuin hitaammin. Jos jotain miettii, mitä haluaisi tehdä uudestaan, niin voisi tehdä nopeammin tiettyjä päätöksiä. Mitä ne päätökset olisi ollut? Varmaan liittyy siihen, että jos täytyy rämpätä ylös tai alaspäin tiettyjä juttuja, niin monta kertaa olisi pitänyt tehdä etupelto vähän aikaisemmin. Ja aina kun tehdään alaspäin, niin mieluummin nopeammin kuin hitaammin. Ihminen aina optimisti ja pyrkii, että kyllä tämä varmaan kohta korjaantuu. Ei korjaannut. No, hyvä esimerkki nykyään miettii Venäjän tilannetta, niin joku miettii, että tämä menee äkkiä ohi. No ei mennytkään äkkiä ohi, että syytä vaan tehdä ne päätökset heti ja nopeasti. Ja toinen liittyy varmaan sitten ihan niin kuin liittyy ihmisiinkin, että kyllä se varmaan se perusvaikutelma ei tule muuttumaan sitten. Että sitten ne päätökset on joko niin, että se on tosi hyvä ja toimii tai se ei toimi. Kyllä. Onko sulla niinku tällaisia, ei nyt epäonnistumisia, mutta tällaisia haasteita ollut tai haastavia hetkiä tai jotain sellaisia kohtia tuolla ulkomaakomennuksilla kautta nyt näissä aikaisemmissa positioissa, mitkä nyt nousisi esille? Ei varmaan semmoisia ihan katastrofeja ei ole, mutta tavallaan totta kai aina on haasteita, aina on vaikeita paikkoja ja aina lääkkeitä, mitä on antanut, ei ole toimineetkaan niin kuin kuviteltu. Niitä on sitten tarvinnut säätää ja korjata ja laittaa uudestaan. Sen on ymmärtänyt, että harvoin löytyy se, joka kerralla tulee kuntoon, vaan se on niin sarja tiettyjä juttuja, mitä pitää tehdä. Kyllä. Ja varmaan se, että myös niin kuin myöntää itselle ja tunnistaa sen. Niin, ja mitä nopeammin tavallaan sinut sen kanssa, että hei, tämä ei toiminutkaan, pitää tehdä jotain muuta, kyllä. Niin sen paremmin. Ja ehkä muutenkin niin kuin kaiken kaikkiaan, niin en tiedä päteekö ylipäänsä kaikkialla, mutta että ensin täytyy tunnistaa niin se tilanne, että mitä haluaa korjata ja mitä haluaa muuttaa. Ja kun on sen kanssa sinut, niin sitten pystyy muuttamaan. Eli tämä on vähän kuin toimarin roolissa, eli tilannekuva ensin haltuun. Niin, ja kaikilla on vähän sama tilannekuva, että jos tavallaan niin kuin osa on sitä mieltä, että se on vähän tollainen ja toiset, että tämä, että se on vähän tällainen, niin eipä oikein mitään yhtenäistä tapahdukaan, vaan tapahtuu erilaisia asioita. Ne saattaa olla jopa vastakkain toistensa kanssa. Että yhteinen tilannekuva ja sitten yhteinen gameplan ja sitten tekemään. Just näin. Eli jokainen tarvitsee oman elämän dashboardi, mistä pääsee seuraamaan, että niin. Miten KPI toteutuu. Joo, se ehkä nyt dashboardissa on hyvä. Mä tykkään myös KPI:stä ja mittareista, mutta ihmiset on erilaisia. Jotkut on äärimmäisen meillä lukee Exceliä, mutta aika monet on niin kuin visuaalisia. Pitää olla varmaan kombo siitä, että samat tulee visuaalisesti ja numeroina, niin sitten se toimii. Jos on vain jompikumpi, niin osa porukasta ei pysy mukana. Ja sä oot visuaalinen nimenomaan. Mä oon molempia varmaan. Kyllä mä luen mielellään Exceliäkin, mutta sitten mä tietysti tykkään, että pitkät trendit on helpompi seurata, kun ne jossain muussa muodossa. Harvia hallitukseen, ja mitä tuossa puhuttiinkin aikaisemmin, niin sieltä sitten valittiin ainakin yksi hyvä vaihtoehto. Eli sinä, niin kuin itse sanoit, sinua lainatakseni, niin miten varmaan niin kuin tuossa totesinkin, niin sellainen ala, missä tiesit jo aika paljon. Tai mä uskon, että niin kuin lopputuotteesta, kun me puhuttiin siitä, että loppukäyttäjän se on se juttu, pitää ymmärtää sitä, niin mä väitän, että sä olit kumminkin tuhansia tunteja istunut lauteella ja paiskonut löylyyn. Niin joo, mä luulen, että juurikin näin, mutta se ei juurikaan ei sivistä siihen, mikä on niinku sauna ja spa ja hyvinvointimarkkina, vaan se business, niin. Niin, se business on niinku hyvin erilainen ja tämä oli varmaan se ensimmäinen, mitä siinä tehtiinkin, niin otettiin myös hyvä ulkopuolinen kumppani, lähdettiin miettimään sitä strategiaa, mutta ennen kuin tekee strategiaa, täytyy ymmärtää markkinat, missä markkinassa oikeasti ollaan ja ketä vastaan kilpaillaan ja kuinka globaali markkina se on. Ja äkkiä niin kuin Suomesta kuvitellaan, että tämä on niin kuin maailman napa saunamarkkinoissa. No ei ole. Ja sitten oikeasti niin kuin tämä on 10% koko maailman markkinoista ja ainoa markkina, jossa varmasti lukumäärä enää ei kasva, vaan meillä on penetraatio aika kova. Niin. Arvo kyllä nousee, mutta lukumäärä tuskin kasvaa, koska osalla ihmistä on jo 2 saunaa ja melkein kaikilla on päässyt yhteen saunaan tavalla kyllä. Tai toisella. Niin se ei niin kuin silleen kasva. Joka paikassa muualla se on vielä niin kuin marginaalituote ja se on oikeastaan niin kuin joko sauna innokkaiden tai varakkaamman vähän harrastuksen välissä ei ole mitään. Kyllä. Ja tavallaan kun näkee, että se penetraatio on vasta niin kuin alkuvaiheessa tulee kasvamaan ja Harvey oli kuitenkin jo siinä vaiheessa niin kuin maailman suurin kiuas-toimittaja ja ylivoimaisesti ykkönen niissä kiukaissa. Ja kiuas on niin kuin lähtökohtaisesti 10% siitä saunan arvosta. Nyt miettii hetken, me kyetään tekemään se. Kaikkea muutakin siinä. 90% siitä ja sulla on niin kuin paras maine jo kaiken kaikkiaan sinne. Voisiko siitä tehdä jotain muutakin? Sitä ruvettiin tekemään pikkuhiljaa tavallaan sitä kertausta ruvettiin kasvattamaan ja penetraatio kasvattamaan maailmalla ja tehtiin myös useampikin yrityskauppaissa tavallaan me haettiin sitä positioa sen Harvien rinnalle, että päästiin tekemään kokonaisia saunoja ja sitten opittiin vielä, että saunoja 3 erilaista. On tämä Suomi-sauna, infrapunasauna ja höyrysauna ja kaikki on niin kuin, omalla markkina-alueellaan niin kuin eri haluttavuudella ja
me ollaan ainoa, joka tarjoaa kaikkea 3. Siinä oli ihan hyvä malli, mitä viedä eteenpäin. Kyllä. Se on niin suomalainen juttu, että sä menet ulkomaan saunaan ja se on pakko vilkaista se kiuas siitä. Kyllä. Niin. Aika harvia Niin. käy, mutta tunnuslöylyissä Sitten saksalainen ei tiedä muuta kuin, missä se pannaan päälle. Se Niin. ei tiedä, missä se kiuas on. Niin, ja se lämpee 60 asteeseen, niin sehän nyt on Ja niin se on niin kuin hyvin, hyvin erilainen kulttuuri. Eli tuossa on ollut niin kuin innovatiivinen tapa miettiä sitä sen kiukaan ympärillä olevaa asiaa. Tai niin kuin lähtee ajattelemaan vähän isommin. Just näin, mietittiin, missä me kilpaillaan ja kun miettii niin kuin innokkuutta, niin ehkä lähinnä, mihin me saatiin analogia, joku venemarkkina. Että sulla on tavallaan niin kuin ei se vapaa-ajan kilpailu. On se vapaa-ajan kilpailu. On niin kuin, jolla on pakko olla vene, kun se on veneinnokas. Jolla on pakko olla sauna, kun se on saunainnokas. Sen huonompikin käy, mutta se on se toinen ääripää, jos ei mitään rajaa. Ja silloin tavallaan sä voit suunnitella ihan mitä vaan. Ja venemaailmasta, niin totta kai tietyt venemerkit on tosi ikonisia ja arvokkaita, mutta sitten kun mennään sinne ihan yläpäähän, niin harva meistä tietää edes niitä telakoita, missä ne tehdään. Niin. Mutta niissä kaikissa on joku moottori, joka kaikki tietää, että tämä on juuri se moottori. Ja silloin tämä Harvia on vähän niin kuin se Volvo-penta, että sä teet sen huippuristeilijän. Ja Harvia on tavallaan se, joka on tuttu, turvallinen, luotettava kumppani, vähän niin kuin moottoriveneessä se moottori, ja sen päälle voi rakentaa sitä kaikkea muuta. Perhefirmasta kumminkin niin kuin globaaliksi markkinajohtajaksi, ja oli jo silloinkin. Mä vähän lainaan täältä lukuja, meinaan ihan mieletöntä kasvua, niin oliko tämä kasvu oikeasti sitten tämän ajatusmaailman jälkeen, kun te innovoitte, että otetaan se 90% sieltä roikkumasta? Tai mitkä asiat oli niitä, niin kuin, että se kokonaisuuden ymmärtäminen? Varmaan niin kuin kaksi juttua. Toinen on se, että se saunamarkkinan penetraatio kasvaa koko ajan, tekee Harvia jotain tai ei tee. Niin. Että kun se lähtee siitä liikkeelle, että tulee uusi markkina ja ottaa jotain Aasian maita, vaikka Vietnam on hyvä esimerkki, jossa periaatteessa turismi kasvaa ja tulee luksushotelleihin. Kaikki luksushotelleihin tulee aina automaattisesti sauna- ja uima-allas. Pakko olla. Sulla on 5 tähteä, sulla pitää olla ainakin 2 saunatyyppiä, jolla jopa ne kaikki 3. Sitten kun ihmiset käy niissä, niin ne tekee omia ratkaisuja, tekee sitten unelmataloaan tai unelmakakkoskotia, niin miettii, että hitsi, pitäisikö meilläkin olla semmoinen. Mutta kukaan ei automaattisesti rakenna sauneissa ole ikinä käynyt siellä. Aivan. Ei kukaan ei. Vähän sama kuin, että sä venettäkään ostelet. Eli hotellit on sisäänheittotuote. Se on sisäänheitto. Fitnessklubit, tennisklubit, golfklubit, se on tavallaan meidän käyntikortti, jos täytyy olla. Plattonissa voi markkinoida. Ja sitä kautta tavallaan ihmiset miettii, mitä siellä oli, mä haluan tulla sen samanlaisen kotiin. Joo. Jos et saa siellä, niin sä et pääse kyllä siihen aaltoon mukaan. Ja tavallaan siinä Harvia on ollut sen kiukan kanssa jo pitkään liikkeelle. Ja se nimi on niin kuin erittäin hyvä. Kuluttaja ei juurikaan tunnista sitä ehkä globaalisti, mutta kaikki, ketkä rakentaa, tekee saunoja, kylpylöitä, rakennustuotteita, ne tietää, että no, me otetaan se Harvia, kun se on tuttu ja turvallinen. Niin kyllä. Sulla on tavallaan valmiiksi rakennettu ja sitten sen päälle vaan meiltä löytyy kiukaan lisäksi ohjauskeskus, kaikki turvalaitteet, löytyy valaistusta, löytyy muuten ne puumateriaalitkin ja vaikka se valmis sauna. Niin. Tick-the-box kaikki löytyy täältä, että mitä kaikkea tarvitsee me tehdään. Ostoskori ja tilaus. No juuri näin, toi oli se juttu, mitä me lähtiin tekemään. Että jää siihen kiukaaseen, vaan tulee kaikki ne muutkin. Eli termi SaaS tulee siis sauna as a service. Nyt mulle valkeni, mä oon pitkänä akronyymejä miettinyt, mitä nämä pitää sisällä. Mutta ihan mielettömiä numeroita. Harvian liikevaihto kasvoi 5 vuodessa 60 miljoonasta 172 miljoonaan ja liiketulos lähes 4-kertaistui. Täytyy sanoa niin kuin, aika merkittäviä ja vahvoja lukuja. Erittäin vahvaa tiimiä ja erittäin hyvä osaava porukka siellä ja toki se pohja on niin kuin äärimmäisen vahva. Kyllä. Mutta tässä tullaan taas siihen, että ihmisiä ympärillä ja rohkeat päätöksentekoja ja hyviä ihmisiä. Joo, tavallaan se, missä Harvi oli hieno, niin se ei ole pelkästään rajoitus siihen Harvian ihmisiin, vaan kaikki ne kumppanit, mitkä kuuluu siihen infraan, eli kaikki jakelijat, kaikki tavarantoimittajat. Se on tavallaan tämmöinen niin kuin oma niin kuin perheensä, joka sitten onnistuu yhdessä. Missä vaiheessa tuli sitten tämä Harvian listautuminen? Miksi lähdettiin ipottamaan Harviaa ja mikä siellä oli taustalla? Varmaan perhe oli jäänyt siihen taustalle ja pääomasijoittajat tulee mukaan. Perhe kuitenkin sijoitti ihan merkittävästi siihen toiseen kierrokseen, että olisiko ne ollut yli 20% osakkeista, mutta silloin kun mukana on pääomasijoittaja, niin se lähtökohtaisesti jonain päivänä aikoo irtaantua siitä ja useimmiten paremmalla valuaatilla, kun millä on tullut sisään se idea. Ja tuossa kohtaakin tietysti strategia tehtiin yhdessä ja mietittiin, niin varmasti niin kun eri vaihtoehtoja on löytää sitten ostaja joko alan sisältä tai lähellä sitä alaa, mutta tuossa kohtaa varmaan se listautuminen oli sitten kuitenkin se vaihtoehto, mihin päädyttiin. Niin, koska ostajaehdokkaitakaan ei varmaan ihan loputtomasti ole, koska markkinajohtajan paikassa, niin joo, mutta tavallaan ostajaehdokkaat, kun nyt me nähdään sen jälkeen taas, mitä on tapahtunut. Tuossa ihan viimeisen vuoden aikana niin 2 Harvian kilpailijaa, toinen sieltä ihan Super Premium-sarjasta myyty amerikkalaiselle
Kohlerille, joka on periaatteessa niin kuin täällä olisi niin kuin Suomen Oras tai joku muu vastaava, niin se on ostanut tavallaan niin kuin itselleen lisää hanojen ja kylpyhuonetuotteiden lisäksi. Ja sauna 360, joka me tunnetaan ehkä paremmin Helona ja Tylona, niin se myytiin myös tämmöiselle amerikkalaiselle, joka operoi kylpyhuoneessa ja siinä lähimaastossa. Eli tavallaan kyllä niitä varmaan vaihtoehtoja maailmalla olisi ollut siinäkin kohtaa monta, mutta tuosta todettiin kuitenkin, että toi on se vaihtoehto, mitä lähdettiin viemään eteenpäin. Joo. Oliko sipotus raskas prosessi? Se on aina prosessi ja se on helppo, kun on hyvät kumppanit ja se on vaikea, jos ei ole hyvät kumppanit. Meillä oli hyvät kumppanit. Kyllä. Sehän meni ihan komeasti. Se meni ihan hyvin ja tavallaan aikoinaan silloin listattiin muistaakseni 5 se sisään ja tavallaan aika pitkään se pysyi siinä niin kuin 5 ja 10 välissä ja sen jälkeen sitten kun rupesi pikkuhiljaa tulee näyttöön, niin sitten se lähti nousemaankin. No toi nyt on yksi iso saavutus. Oot varmasti siitä kokonaisuudesta ylpeä, mihin sä oot vienyt sitä harvia, mutta jos toi sivuutetaan, niin millaisia muita asioita voisi olla niin kuin erityisen ylpeä tai näistä johtotehtävissä, sä oot ollut niin kuin muissa yrityksissä tai vastaavaa? Niin. Kaikista niin kuin omalla tavallaan ylpeä, että niissä on kaikissa omat semmoiset hienot asiat, mistä voi todeta. Että. Miten sä näet, tuleeko saunateollisuus, spa-teollisuus, yleisesti tämä ala, tuleeko se vielä kokemaan jotain mullistuksia vai heitetäänkö me löylyä vielä samalla tavalla? No mä luulen, että jos jollain on aikaa käydä katsoa vaikka niin, mä en muista mikä se Insta mahtaa olla, mutta katsoo Harvia JP ja sieltä katsoo miten Japanissa saunotaan, niin kyllä meidän täytyy todeta, että me ollaan aika basic osiosta täällä Suomessa. Et meillä on vielä matkaa siihen, mitä saunakulttuuri oikeasti on, niin siellä ne kattelee baseball-matcheja saunalauteelta ja meillä välillä katsotaan lätkää, mutta aika harvas paikkaa. Aika harvas paikkaa. Sitten tavallaan miten se liittyy muuten siihen elämiseen ja kulttuuriin, niin meillä on aika puritaani saunakulttuuri on täällä. Mä veikkaan, että meidän kulttuuri saa vähän lisävivahteita ja ehkä se ei mene sinne Japanin kulttuuriin asti, mutta jostain siinä välimaastossa kokonaisuudessaan. Musta tuntuu, että tästä on tämän päivän keskustelusta niin päässyt aika hyvin tuohon niin kuin, me mainittiin tuolla alussa sana innovaatio. Mä uskon, että sullakin niin kuin, mä nyt en puhu sun puolesta, mutta mä ehkä yritän saada tästä joku kysymyksen, mutta se, että pitää innovoida, että pysyy koko ajan edellä. Ja sitten pitää aina löytää kumminkin se oikea aika, milloin sä saat niin kuin lyötyä se strategian tonttiin ja jalkautettua sen. Niin musta tuntuu, että innovaatio on ollut aika hyvä sana tänään. Ja tavallaan innovaatio voi olla aika yksinkertainenkin asia, mutta more of the same harvoin auttaa, vaan täytyy niinku miettiä, että okei, no mitä sen päälle voi tehdä jompaan kumpaan suuntaan tai mihin suuntaan sitä lähtee viemään. Että more of the same ei, jos on muskelikisa, että oikeasti niin kun taistellaan rajusti jostain, niin silloin muskeli auttaa, mutta mulla on täytyy olla vähän fiksu, mitä tehdä eri tavalla. Kyllä, mutta siinä ehkä yritin hakea sitä, että innovaatiolla on rooli siellä yrityksen kilpailuedussa. Kyllä, ihan varmasti. Ihan varmasti. Olet oikeastaan missään tahansa toimialalla, niin silloin on todella tärkeä rooli. No mutta sitten kiukaat sai riittää ja siirryttiin taas seuraavalle alalle. Ja autoilun pariin. Eli kyllä. Kamuksin toimitusjohtajana toimit tälläkin hetkellä, eikö niin? Pitää paikkansa. Sekin oli jossain määrin taas tuttu ala, olit autollakin ennen ajanut ja jonkin verran tiesit alasta. Mikä sai sut lähteä Kamukselle? Mä luulen, että mä olin vähän samanlainen tarina. Mä olin siinä pari vuotta hallituksessa ja pääsin näkemään, miten se yhtiö on kehittynyt ja lähtenyt pienestä niin kuin Kalliokosken Juhon perustamasta hämeenlinäisyhtiöstä ensin niin kuin Suomen markkinajohtajaksi, sitten lähtenyt avaamaan Ruotsia ja Saksaa ja näin, mitä siellä on tehty. Ja sitten tuli tilaisuus liittyä osaksi sitä tiimiä vähän paremminkin integroituun ja tartuin tilaisuuteen lähteä toimariksi sitten Kamuksin ruoriin tai rattiin. Miten sä näet, että nyt totta kai käytettyjä autoja myydään siis, no kuinka paljon käytettyjä autoja itse asiassa myydään Suomessa vuosittain? Se on tavallaan matikka aika yksinkertainen silleen, että jokaista uutta autoa kohti myydään 6 tai 7 käytettyä autoa. Okei. Siitä voi miettiä, jos täällä myydään 100 000 uutta autoa. Nyt ei tänä vuonna päästä ihan siihen jäädä varmaan 80, niin kerro se 6 tai 7, niin se on käytettyjä autojen määrä. Eli markkinaa löytyy. Kyllä. Ja se kertoo myös tavallaan, että tämä on niin kierrätysbisnes. Me ollaan mukana siinä, että tavallaan niin autolle löytyy aina seuraava koti, ja kun ei enää löydy, se poistuu silloin ja aina korvautuu paremmalla, joka on ympäristön kannalta parempi. Niin se on tavallaan aika hieno juttu. Eli yritysvastuuta löytyy sieltä kyllä. Ja ESG-kärkeä. Kyllä. Ja elinkaari. Ja elinkaari. No, me ollaan nimenomaan sitä, että me ollaan niin kuin, me vitsaillaan go greener, go Kamuks, niin sillä tavalla niin, sattuu värikin vielä sun kohdilleen. Kyllä. Mutta ehkä Kamuksi itse asiassa, nyt kun mä pohdin tässä ääneen, niin sehän on
ehkä nyt yhtiö, missä olet toimitusjohtajana, mutta ei ole lopputuotetta varsinaisesti. Tämä on aina ensimmäinen, jossa ei valmisteta mitään. Just näin. Me tavallaan niin kuin treidataan, me pitää aina ensin hankkia ennen kuin voidaan myydä eteenpäin. Me hankitaan tietysti kuluttajilta, sitten me hankitaan ammattikanavasta ja siitä yhdistelmästä tulee se meidän tarjoama. Joo. Miten tämä on nyt eronnut sitten vanhoista rooleista? Onko? Varmaan tämä on se suurin juttu, että ei ole mitään tuotantosuunnitelmia eikä tavallaan kehitellä omaa sitä fyysistä tuotetta, mutta tavallaan sitä palvelua ja kuluttajinterfacea sekä siellä kivijalkamyymällä että verkossa täytyy kehittää. Ja sitten tämä on kuitenkin niin kuin tavallaan kiertotaloutta ja lojaalisuutta siinä määrin, että pyritään myymään ei vaan se yksi auto, vaan se tietty perhe tarvitsee elinkaaren aikana X kappaletta autoa eri tilanteisiin, me kyetään olemaan siinä se kumppani mahdollisimman hyvin mukana se perheen elämässä. Innovaatio automaailmassa tai auton myynnissä, käytettyjen autojen myynnissä. Mitä siellä on niin kuin otettavaa tai mikä se mitä voi erottautua? No, tämä on hyvä kysymys ja me ei ole vielä niin kuin matkaa lainkaan loppuun viety, mutta tavallaan ensin täytyy vähän se mielenkiinto täytyy olla, että sulla on jotain semmoista, mikä kiinnostaa kuluttajaa. Eli hyvä tuote. Hyvä tuote. Niin. Ja se tuolla oikeaan hintaan, oikein speksattu ja sitten tietysti niin kuin loppupeleissä, kun myydään käytettyjä autoja, se luottamus täytyy olla. Me pyritään siihen, että tänä päivänä aika paljon myydään vielä myymälästä oikeasti. Me haluttaisiin niin, että kuluttajan ei tarvitse tulla myymälään, vaan me tuota se sinne kotiin tai missä tahansa kuluttaja onkin. Ja jos sillä on se vaihtori, me haettaisiin siinä samassa se pois, jolloin se on mahdollisimman helppoa kuluttajalle. Sä et uskalla tehdä sitä, että se voi luottaa siihen tuotteeseen. Mitä tarkemmin ja paremmin kykenet läpivalaisemmin ja kuvaamaan sen tuotteen, niin sen varmemmin kykenet myymään sen myös niin kuin etänä. Vähän niin kuin asuntokaupassa. Ennen mentiin pankkiin ja tehtiin paperit. Nythän sä voit tehdä mökiltä niin kuin saunan lauteelta melkein ne asuntokaupat. Juuri näin. Niin kuin, tämä on tulevaisuutta sitten. Ja sama meilläkin periaatteessa löytyy myös se rahoitus, se löytyy vakuutukset, se löytyy kaikki ylimääräiset takut ja muut, se voit tehdä netissä suoraan. Lisäpalvelut. Niin se kuuluu se 90% sen kiukaan ympärille. Että. No, tämän pikkuhiljaa koetaan rakentaa niitä ja se, kun autossa on kuluvia osia ja sitä täytyy huoltaa ja pestä ja hoitaa, niin tavallaan nekin jollain tavalla pyritään tuomaan siihen asiakkaan arkeen. Kyllä. Helposti. Helppous on se sana. Mutta se on ehkä tuossa niin kuin käytettyjen autojen markkinassa, se on kehittynyt tosi paljon niin kuin hyvään suuntaan vuosien saatossa, koska jotenkin musta tuntuu, että niin kuin taas mä otan se 10-15 vuotta sitten, niin Suomen käytettyjen auton oli joku tietty website, mistä sä vähän pystyit vanhaa Nissan Almeraa käpistelemään ja katsoa perunalla otettuja kuvia, mutta nythän se on niin kuin mullistunut ihan täysin. Joo, tässä tavalla se Kallekosken Juha, joka on perustanut Kamuksin, niin on uudistanut sen markkinan ihan totaalisesti. Hän teki sillä rohkeita päätöksiä ja rakensi sen tavalla muutoksen. Muut seuraa ja me on pyritty pysymään siinä vähän niin kärjessä sitten. Kyllä, mutta toi on makea toi kiertotalousajattelu. Joo. Musta tuntuu, että niin kuin kaikki ei pakasti ymmärrä sitä kiertotalousajattelua, että ajatellaan vaan, että myydään käytettyjä autoja. Niin, se ei ole se juttu, vaan se on tavallaan niin, että myydään nimenomaan sitä, että se kierrättää ja sitten myydään koko elinkaaren tarpeet siinä, että se toimii perheelle. Eli sen perävalovakuuden lisäksi tai niinku sivussa, kun ennen vanhaan on ollut se sanontaa, että niinku perävalovakuutus ja näin, että käytetty autojen myyjät, YMS. Ja tässä varmaan niin kuin tavallaan ihan kuluttajalainsäädäntökin auttaa siinä määrin, että aika isot vastuut on tällä hetkellä ostaa ammattiliikkeeltä verrattuna tuosta kuluttajalta. Sitäkin kuluttajan välinen kauppa varmaan niin kuin pikkuhiljaa kyllä häviää kokonaan. Se ei ole vielä hävinnyt niin paljon Saksassa ja Ruotsissa ja Euroopassa, mutta Suomessa on aika paljon tehdään autoliikkeiden välillä syystä, että se on paljon turvallisempaa ja luotettavampaa. Mutta ehkä totakin tukee se megatrendi, että vaatteet ostetaan käytettyinä. Siis tänä päivänä jatkuvasti tämä niin kestävä kehitys ja kaikki nostaa päätään päivältä enemmän, niin mä uskon, että niin kuin megatrendithan on teidän puolella. Tässä kohtaa on ihan reilusti. Miten vielä kun nyt ollaan itsellekin rakkaassa aiheessa, eli autoissa, miten sä näet, miten teillä on sähköautojen versus polttomoottori, miten tämä game on teillä kehittynyt ja miten sä näet sen tulevaisuudessa? Just kattelin niin, että tavallaan me ollaan vielä pikkusen aliedustettua siihen markkinaan nähden. Meidän tarjontaa sähköautoissa ja hybrideissä ei ole niin riittävä kuin markkina vetäisi. Nyt me ollaan pikkuhiljaa biiffaamaan sitä ylös, mutta on opittu myös tiettyjä oppeja saatu vaikka yhden nimeltä mainitsemattoman amerikkalaisen sähköautomerkin hinnoittelusta, että jos sulla on niitä paljon tuolla inventaarissa käytettynä ja pääjohtaja päättää laskea 5000 taalaa per kappaleen hintoja, niin se vaikuttaa automaattisesti myös käytettyjen hintoihin, että ollaan siinä määrin tietysti herkkänä ja varovasti toimitaan niiden kanssa. Mutta ollaan myös heidän kumppani täällä Suomessa ja toimitaan mielellään heidän kanssaan. Joo. Kiertotalous oli jo mainittuna, mutta mikä Kamuksin tällainen tavoite tai suurin visio on niin kuin nyt tulevaisuudessa?
Meillä on just strategiaprosessi päättymässä. Me tullaan pitää varmaan kevään kuluessa Capital Markets Day tullaan kertoa siellä. Mä en nyt etukäteen viittaa. Mä ehkä se go greener on tavallaan se, että me ollaan vihreämpiä. Ja vihreämpi tarkoittaa kahta juttua, että ollaan nimenomaan niin kuin ympäristöystävällisempi. Greener on myös vähän ystävällisempi. Monen muuhun verrattuna me pyritään olemaan kuitenkin niin lähellä sitä asiakasta ystävällistä, ottaa se hyvin. Ja sitten tavallaan kyllä sillä luottamuksella on varmaan se päärooli siinäkin, kun mennään eteenpäin. Kyllä. Mielenkiintoista keskustelua on ollut tänään ja me yritetään aina tähän podcastin loppuun niin kiteyttää 3 terävää aihetta. Ja tai 3 terävää mitä tahansa. Älä jännitä. Niin mitkä sä näet, että mitkä on toimarin 3 tärkeintä ominaisuutta? Varmaan yksi niin kuin tärkeä on se, että rohkeasti kokeilee ja pilotoi ja hakee uusia. Että tavallaan more of the same aika harvasti toimii. Että se on varmaan semmoinen, että täytyy hakea, mutta tekee niitä, mitkä on relevantteja siihen omaan yhtiöön ja omalle porukalle, omaan kulttuuriin. Joo. Mutta niin kuin siinä speksissä niin rohkeasti kokeilee uusia. Joo. Sitten 2. No 2 on varmaan se, että se on niin kuin, tämä on varmaan tosi tyhmää, kaikki tietää tämän, mutta se on niin kuin tiimityötä, että se ei ole niin kuin one man show. Ja siinä kohtaa täytyy rakentaa oikea tiimi ja oikeat kompetenssit siihen tiimiin, niin sitten se lähtee homma toimimaankin. Ja tiimi ei ole pelkästään johtoryhmä, vaan se on oikeastaan niin kuin koko yritys ja sitten myös niin kuin sidosryhmät molemmin puolin, sekä omistajapuolella että kumppaneissa. Tuohon on pakko sanoa väliin, että varmasti melkein kaikki toimarit tietää tuon, mutta pakosti taas kaikki muut eivät työorganisaatiossa ymmärrä sitä, että toimari tarvitsee teitä yhtä paljon kuin te toimari. Joo, se toimii niin kuin tiimityötä nimenomaan niin. Just näin. Että se ei toimi. Ei toimi one man show. Mitäs 3? Kolmas on varmaan sitten, liittyy tuohon tiimityöhön myös, että tavallaan kuuntelu on äärimmäisen tärkeä. Että tavallaan niin kuin, sitten kuuntelukommunikaatio kaiken kaikkiaan, että viestintä on niin kuin yksi tärkeimpiä työkaluja, on sitten oikeastaan niin kuin toimari tai mikä tahansa johtaja, niin jos ei kykene viestimään sitä, mitä on tekemässä, niin aika vaikeaa toteuttaa myös sitä. Kyllä. Ja viestintään kuuluu se, että toista, kuuntele, korjaa, täydennä ja täsmennä. Ja sitten vasta kun on itse kyllästynyt siihen, niin sitten muuta alkaa pikkuhiljaa oppia. Just näinhän se menee. Viestintä on yksi vaikeimpia lajeja. Että sä oot rakennat jonkun vaikka oman strategiakalvon, niin sä oot kyllästynyt ekan vuoden jälkeen. Siinä se on erittäin validi vielä vuonna 3, sun pitää vaan niin kuin pikkusen päivittää sitä. Kyllä tässä nyt on kuunnellut tätä tarinaa ja hienoja erilaisia vinkkejä ja oppeja. Noin 3 teesiä tai 3 asiaa tulee mun mielestä noista niin koko tämän tarinan ajan esille. Eli rohkeus lähtee uusiin toimialoihin, uuteen maahan. Tärkeää lähteä uudelle markkinalle, ottaa ne oikeat ihmiset siihen ympärillä ja alkaa ymmärtää, missä niin kuin toimitaan. Ja myös sitten se, että kuuntelee ja viestii niiden ihmisten kanssa. Innovoi. Ja varmaan vielä se, että tuohon kuunteluun, nyt mä unohdin sen, joka on hirmu tärkeä, niin ei kuuntele pelkästään sitä omaa organisaatiota, vaan kuuntelee asiakasta ja asiakkaan asiakasta. Sieltä kuulee kuitenkin se koko loopi sitten läpi tavallaan, että on niin kuin tutka ulos sinne asti. Kyllä. Eli trendikäs sana end to end. Saattaa olla noinkin. Just näin. Hei, iso kiitos päivän keskusteluista. On ollut todella mukava höpötellä tässä ja kuulla näitä eri tapahtumia ja teesejä ja uskon, että ainakin Joelin kanssa meillä on jotain mielenkiintoista tästä jaksoa ja oppeja ja iso kiitos niistä. Toivottavasti myös meidän kuulijoille ja me toivotetaan oikein hyvää jatkoa ja toivotaan ja jäädään itse asiassa innolla odottamaan Kamuksin tätä, mitä vähän vilautitkin, että mitä sieltä tulee. Varmaan tuossa keväällä 24 meillä on pääomamarkkinapäivä, niin viimeistään silloin kuuluu ja sitä ennenkin varmaan tulee muutamia pilkahduksia. Ai, me jäädään innolla odottaa, mutta hei, kiitos tästä. Kiitos.